Hei ja lämpimästi tervetuloa uuden jakson pariin Suomen oppimisen podcastissamme. Kiva, että olet taas mukana. Tänään puhumme hyvin arkipäiväisestä aiheesta, vaatteista. Juuri niin. Tässä jaksossa opit, miten puhut suomeksi vaatteistasi, eli siitä, mitä sinulla on päällä, ja myös siitä, mistä vaatteista pidät. Vaatteet ovat kaikkialla arjessamme. Käytämme vaatteita joka päivä. Kotona, ulkona, töissä ja vapaa-ajalla. Vaatteet ovat tärkeitä myös keskusteluissa toisten kanssa. Pienet jutustelut alkavat usein lauseella vaatteista, esimerkiksi kivat kengät tai neuleesi näyttää hyvältä. Kyllä, kohteliaisuudet ovat todella tärkeitä. Jos haluat kehua, pitää osata puhua vaatteista, koosta, väreistä ja ehkä myös tyylistä. Juuri niin. Silloin voit paitsi kertoa, mitä sinulla on päällä, myös vastata ystävällisesti, kun joku sanoo jotain mukavaa. Se on totta. Muistan vielä hyvin yhden tilanteen. Eräs mies sanoi minulle, pidän takistasi. En silloin ymmärtänyt, koska en vielä tuntenut sanaa takki. Tämä on hyvä esimerkki. Tällaisia arjen tilanteita tulee koko ajan ja juuri siksi harjoittelemme tänään tätä aihetta. Kun sanat ovat tuttuja, tunnet olosi varmemmaksi ja voit osallistua paremmin. Vaatteet kuten takki, housut, kengät ja sukat ovat tärkeää perussanastoa suomen kielessä. Me autamme sinua oppimaan tärkeimmät sanat ja lauseet ja muistamaan ne hyvin. Ja teemme sen kuten aina askel askeleelta, yksinkertaisilla selityksillä ja monilla esimerkeillä. Jakson lopussa osaat esimerkiksi kertoa, mitä sinulla on tänään päällä, mistä väreistä pidät ja miten annat kohteliaisuuden. Nyt kysymys teille. Mitä sinulla on tänään päällä? Kirjoita se mielellään kommentteihin. Esimerkiksi minulla on teepaita ja farkut. Tai tänään minulla on neule. Ensin puhumme perusasioista ja tärkeistä vaatesanoista. Opit sanomaan, mitä sinulla on päällä ja mitkä vaatteet ovat arjessa yleisimpiä. Sen jälkeen käsittelemme värejä, tyyliä ja mielipiteitä. Näytämme, miten kuvailet värejä, kerrot tyylistäsi ja sanot, pidätkö jostakin vai et. Sitten katsomme eri tilanteita. Esimerkiksi, mitä vaatteita käytetään arjessa, mitä töissä tai koulussa ja mitä pukea ostoksille. Puhumme myös siitä, miten vaatteet liittyvät säähän ja miksi talvella pukeudutaan eri tavalla kuin kesällä. Lopuksi puhumme vaateongelmista. Esimerkiksi kun jokin on liian iso tai pieni, kun vaate on epämukava tai kun ostos ei miellytäkään. Opit yksinkertaisia lauseita, joilla voit selittää tällaisia tilanteita suomeksi. Aloitetaan siis. Harjoitellaan yhdessä suomea arjessa. Okei, Anna. Aloitetaan käytännöllisesti. Mitä sinulla on tänään päällä? Tänään minulla on teepaita, neule, farkut, takki ja lenkkarit. Ja tietysti sukat. Hyvä. Nämä ovat tyypillisiä vaatteita. Selitämme ne nyt askel askeleelta, jotta kaikki oppivat sanat. Juuri niin. Aloitamme ylhäältä, siis ylävartalosta. Ensimmäinen sana on teepaita. Teepaita on kevyt yläosa. Monet käyttävät sitä kesällä tai kotona. Teepaidassa on usein lyhyet hihat. Sitä voi käyttää yksin. Tai sen voi pukea takin alle. Anna, onko sinulla lempiteepaitaa? Kyllä on. Lempiteepaitani on tummansininen ja tosi pehmeä. Pidän sitä mielelläni kotona, mutta myös ulkona, koska se on mukava. Mukava on tärkeä sana.
Mukava tarkoittaa. Tuntuu hyvältä, ei purista, ei häiritse. Niin. Tämä teepaita on jo vähän vanha, mutta pidän siitä silti. Tiedän tunteen. Monilla on lempivaate. Ei siksi, että se on uusi, vaan siksi, että se istuu hyvin tai tuo muistoja. Kyllä, joskus ajattelee, tätä teepaitaa en voi heittää pois. Hyvin tyypillistä. Tässä kuulemme myös toisen sanan. Heittää pois. Se tarkoittaa laittaa roskiin. Mutta moni pitää lempiteepaitansa. Aivan. Ja jos joku kysyy, miksi käytät sitä niin usein, voi vastata, koska se on lempiteepaitani. Hyvä. Siirrytään seuraavaan vaatteeseen, jonka mainitsit, neuleeseen. Neule on lämpimämpi kuin teepaita. Sitä käytetään usein syksyllä tai talvella, tai aamulla, kun on kylmä. Neuleita on monia malleja. Joissakin on vetoketju. Vetoketju on myös hyvä sana. Se on se juttu, jonka avaat ja suljet, esimerkiksi takeissa tai joissain neuleissa. Juuri niin. Joissakin neuleissa on huppu. Huppu on osa pään päällä, kuten hupparissa. Moni sanoo myös huppari, mutta huppu on hyvä suomen sana. Nyt sanoit, että sinulla on farkut. Kyllä, farkut ovat todella suosittuja. Farkut ovat housut vahvasta kankaasta, usein siniset. Tärkeä perussana on housut. On farkkuhousuja, kangashousuja ja shortseja. Shortseja käytetään usein kesällä. Kangashousuja monet pitävät töissä, koska ne näyttävät siistimmiltä. Hyvä. Sitten mainitsit takin. Takkia käytetään yleensä ulkona. Se suojaa tuulelta, sateelta tai kylmältä. Talvella takin sijasta käytetään usein päällystakkia. Päällystakki on pidempi kuin takki ja usein hyvin lämmin. Seuraavaksi siirrymme kenkiin. Mainitsit lenkkarit. Lenkkarit ovat urheilulliset kengät. Monet käyttävät lenkkareita joka päivä, koska ne ovat mukavat. Ja sitten tietysti sukat. Aivan, sukat laitetaan kenkiin. Monet oppijat unohtavat sanan, mutta se kuuluu arkeen. Nyt pieni minitehtävä kuulijoille. Anna esimerkki. Hyvä. Jos kuuntelet, sano nyt ääneen. Teepaita, neule, farkut, takki, lenkkarit, sukat. Hienoa. Jos haluat, lisää jokin muu vaate. Esimerkiksi kengät lenkkareiden sijaan. Tai päällystakki takin sijaan, jos on talvi. Anna, olemme puhuneet nyt ulkovaatteista, mutta on vielä yksi tärkeä tilanne. Totta. Siitä ei usein puhuta tunneilla, mutta arjessa kyllä. Juuri niin. Kyse on nukkumavaatteista. Eli pyjamasta. Aivan. Pyjama on tärkeä sana. Pyjama on vaate, jota pidetään yöllä nukkuessa. Monet ihmiset käyttävät pyjamaa sängyssä. Pyjama on usein kaksiosainen. Yläosasta ja housuista. Niin. Kangas on usein pehmeä ja mukava. Mukava on taas tärkeä sana. Unessa haluaa tuntea olonsa hyväksi. Puen yleensä pyjaman, varsinkin talvella. Miksi erityisesti talvella? Koska silloin yöllä on kylmä, silloin pidän pitkää pyjamaa, jossa on pitkät hihat. Se on hyvin tyypillistä. Talvella moni käyttää pitkiä pyjamia. Kesällä on toisin. Kyllä. Kesällä monet käyttävät lyhyitä pyjamia. Tai pelkän teepaidan. Aivan. Jotkut nukkuvat vain teepaidassa ja shortseissa. Ja jotkut ihmiset nukkuvat jopa alasti. Kyllä, se pitää paikkansa. Alasti tarkoittaa ilman vaatteita. Tämä on hyvin henkilökohtainen aihe.
mutta sen kuulee usein keskusteluissa. Esimerkiksi kun ystävät matkustavat yhdessä. Silloin joku voi kysyä, mitä puet yöksi, Ja voi vastata, nukun pyjamassa. tai nukun vain teepaidassa. Tai nukun alasti. Nämä ovat kaikki helppoja lauseita, mutta ne kuuluvat arkeen. Tärkeää on taas, sinun pitää tuntea olosi hyväksi. Kyllä. Jokainen on erilainen. Jotkut pitävät lämmöstä, toiset viileästä. Minä pidän lämmöstä. Siksi käytän talvella joskus paksuja sukkia sängyssä. Unisukat. Aivan, unisukat ovat vain sukat, joita pidetään yöllä. Monet pitävät sitä oudona, mutta se on hyvin käytännöllistä. Kyllä, varsinkin jos jaloissa on kylmä. Nyt pieni minikeskustelu kuten arjessa. Hyvä. Anna, käytätkö yöllä pyjamaa? Kyllä, useimmiten. Talvella pidän pitkää pyjamaa. Kesällä pidän usein vain teepaidan. Ja pidätkö aina sukkia? En, vain talvella. Kesällä en koskaan. Hyvä. Nyt toisinpäin. Mika, mitä sinä puet nukkumaan? Usein shortsit ja teepaidan. Pyjamaa käytän harvoin. Ja nukutko joskus alasti? Kyllä, kesällä joskus, kun on tosi kuuma. Hyvä, etten ole kesällä kanssasi samassa huoneessa, Mika. Sanopa se kovaan ääneen. Hyvä, Mika. Pyjamasta ja yövaatteista siirrymme nyt taas arkisiin asioihin. Juuri niin. Nyt puhumme vain yhdestä aiheesta. Väreistä. Värit ovat erittäin tärkeitä, kun puhumme vaatteista. Kyllä. Usein ei sanota vain, minulla on takki, vaan kerrotaan myös väri. Esimerkiksi, minulla on musta takki. Tai, minulla on sininen teepaita. Juuri niin. Siksi opimme nyt tärkeimmät värit yhdessä vaatteiden kanssa. Aloitamme hyvin helpoilla väreillä. Ensimmäinen väri on musta. Musta on hyvin yleinen väri vaatteissa. Monet sanovat, pidän mustasta. Mustaa näkee usein takeissa, housuissa ja kengissä. Esimerkiksi musta takki, mustat housut, mustat kengät. Nyt pieni tehtävä teille. Katsokaa nopeasti ympärillenne. Näettekö jotain mustaa itsessänne? Ehkä mustat kengät? Tai mustat housut? Seuraava tärkeä väri on valkoinen. Pidän valkoisesta, mutta käytän sitä varoen. Valkoinen näyttää nopeasti likaiselta. Silti minulla on paljon valkoisia vaatteita, etenkin teepaitoja. Minä myös. Valkoinen näyttää usein raikkaalta, varsinkin kesällä. Valkoista näkee usein teepaidoissa. Esimerkiksi valkoinen teepaita tai valkoinen pusero. Pusero on kuin paita, mutta naisille. Valkoinen sopii moniin muihin väreihin. Juuri niin. Nyt pieni tehtävä teille. Katsokaa nopeasti vaatettanne tai ajatelkaa vaatekaappianne. Onko teillä valkoinen vaate? Ehkä valkoinen teepaita. Sano sitten lause, minulla on valkoinen teepaita. Tai minulla on valkoinen pusero. Ja jos et nyt käytä mitään valkoista, voit silti sanoa, kotona minulla on valkoinen teepaita. Hyvä. Nyt tulee tyypillinen väri, sininen. Sininen on tosi yleinen, varsinkin farkuissa. Melkein jokaisella on siniset farkut. Tunnen vain harvoja, joilla ei ole sinisiä farkkuja. Se on totta. Sininen on väri, josta monet pitävät, koska se ei ole liian huomiota herättävä. Voi sanoa, minulla on siniset farkut. Tai minulla on siniset housut. Sinistä on monia sävyjä, vaaleaa ja tummaa, mutta tänään riittää pelkkä sininen. Kysyisin jotain henkilökohtaista, Anna. Onko sininen yksi lempiväreistäsi? Kyllä, ehdottomasti.
Sininen on yksi lempiväreistäni, varsinkin tummansininen. Tummansininen on rauhallinen ja miellyttävä. Vaatteissa tunnen oloni varmaksi sen kanssa. Kiinnostavaa. Minulle sininen on ok, mutta pidän harmaasta ja mustasta vielä enemmän. Sininen sopii minusta farkkuihin, mutta ei välttämättä kaikkeen. Entä onko väriä, josta et pidä ollenkaan? En pidä kovin kirkkaasta keltaisesta. Keltainen huomataan heti. Jotkut näyttävät siinä hyvältä, mutta minä en tunne oloani mukavaksi. Tiedän tunteen. Minulle se on joskus räikeä punainen. Punainen voi olla kaunis, mutta joskus liian voimakas. Hyvä. Nyt taas tehtävä teille. Katsokaa housujanne. Ovatko ne siniset? Sano, minulla on siniset housut. Tai minulla on siniset farkut. Jos housut eivät ole siniset, sano, minulla on siniset farkut. Oikein hyvä. Seuraava väri on harmaa. Harmaa on rauhallinen väri. Monet neuleet tai takit ovat harmaita. Minulla on paljon harmaita neuleita, koska ne sopivat kaikkeen. Minullakin. Harmaa on kärjessäni. Harmaa neule on tyypillinen arkivaate. Nyt teemme pienen keskustelun. Selvä. Anna, mitä harmaata sinulla on tänään päällä? Minulla on tänään harmaa neule. Se on mukava ja lämmin. Hyvä. Minulla on harmaat kengät. Näemme, että harmaata voi käyttää kaikkialla. Nyt siirrymme vahvempaan väriin, punainen. Punainen erottuu. Sen huomaa heti. Monet käyttävät punaisia takkeja tai neuleita. Esimerkiksi punainen takki tai punainen neule. Minulla on punainen huivi, mutta en käytä sitä joka päivä. Punainen on minulle yksityiskohdan väri, vain yksi osa, ei kaikki. Aivan. Nyt on teidän vuoro. Onko lähellänne jotain punaista? Ehkä punainen huivi, pipo tai punaiset kengät. Sano sitten. Minulla on punainen huivi, tai minulla on punainen takki. Hyvä. Nyt tulee vihreä. Vihreää näkee usein takeissa tai neuleissa, esimerkiksi vihreä takki tai vihreä neule. Minusta vihreä on kaunis, mutta ei jokainen sävy. Pidän tummasta vihreästä enemmän kuin hyvin vaaleasta vihreästä. Nyt tunnemme jo monta väriä ja vaatetta. Seuraavaksi puhumme aiheesta, joka on monille oppijoille vaikea. Kohteliaisuuksista ja mielipiteistä. Eli siitä, mitä sanomme, kun vaate miellyttää tai ei miellytä. Kyllä, se ei ole helppoa. Monet oppijat pelkäävät sanovansa väärin. He eivät tiedä, kuinka suoraan tai kohteliaasti pitäisi puhua. Tässä syntyy usein noloja tilanteita. Kohteliaisuudet ovat arjessa todella tärkeitä. Ne näyttävät kiinnostusta ja ystävällisyyttä. Niitä kuulee töissä, kaupassa tai kadulla. Muistan hyvin yhden nolon tilanteen arjestani. Työkaverilla oli uusi takki. Minusta se oli tosi hieno ja halusin sanoa jotain mukavaa. Ja sitten sanat puuttuivat, eikö? Niin, mietin pitkään ja sanoin vain, takki. Hyvä. Tunsin oloni tosi epävarmaksi, vaikka hän hymyili. Tiedän tunteen. Minulle on käynyt usein samoin. Silti ratkaisu on oikeasti hyvin helppo. Kyllä, tänään sanoisin vain, takki näyttää kauniilta. Tai pidän takista, lyhyet ja selvät lauseet. Juuri niin. Kohteliaisuuksien ei tarvitse olla monimutkaisia. Hyvin helppo lause on, se näyttää hyvältä. Tai tykkään siitä. Toinen tosi tyypillinen lause on, väri sopii sinulle hyvin. Alussa en ymmärtänyt tätä lausetta. En minäkään. Mietin. Mikä siinä seisoo?
Nyt tiedän. Sopii tarkoittaa, että jokin käy henkilölle hyvin. Puhutaan nyt siitä, mitä tapahtuu, kun itse saa kohteliaisuuden. Se on myös monelle vaikeata. Oi kyllä. Muistan nolon hetken, joku sanoi minulle hienot kengät, ja minä vastasin vain ei. Ei, ihanko totta? Kyllä. Halusin olla vaatimaton ja luulin sen olevan kohteliasta. Myöhemmin se tuntui tosi oudolta. Kuulostaakin oudolta. Tällaisessa tilanteessa riittää yksi sana ihan hyvin. Aivan. Sanot vain kiitos. Tai kiitos, se ilahduttaa. Enempää ei tarvita. Nyt siirrymme mielipiteisiin. Mielipiteen kertominen on tärkeää etenkin ostoksilla tai ystävien kanssa. Esimerkiksi kun joku kysyy, mitä pidät teepaidastani? Rehellinen vastaus on tärkeä, mutta sen pitää olla ystävällinen. Voi sanoa, minusta se on hieno. Tai pidän väristä. Mutta entä jos ei pidä jostakin? Se on usein vaikeata. Totta. Ennen valehtelin usein. Nyt yritän olla rehellinen, mutta kunnioittava. Esimerkiksi, se ei ole ihan minun tyylini, tai pidän enemmän muista väreistä. Näin et loukkaa ketään. Mika, mitä pidät uudesta takistani? Minusta se on todella kaunis. Väri sopii sinulle hyvin, ja se näyttää mukavalta. Kiitos, kiva kuulla. Nyt toisinpäin, mitä pidät paidastani? Paitasi on minusta ihan hyvä. Leikkaus on ok, mutta väri ei ole minun makuuni. Hyvin sanottu. Rehellistä, mutta ystävällistä. Näin puhutaan arjessa. Kohteliaisuudet ja mielipiteet kuuluvat elämään. Niitä kuulee töissä, ystävien kanssa ja jopa tuntemattomilta. Tärkeää on käyttää yksinkertaisia lauseita, eikä pelätä. Virheet ovat normaaleja ja kuuluvat oppimiseen. Olen tehnyt paljon virheitä, varsinkin alussa. Juuri niistä olen oppinut. Nyt pieni tehtävä teille. Ajatelkaa vaatetta, josta pidätte. Sanokaa kohteliaisuus. Esimerkiksi, takki näyttää hyvältä. Usein ei tarvita enempää. Pienet lauseet, iso vaikutus. Nyt olemme puhuneet väreistä, mielipiteistä ja kohteliaisuuksista. Nyt katsomme, miten vaatteet liittyvät eri tilanteisiin. Vaatteet muuttuvat usein paikan ja tilaisuuden mukaan. Se on arjessa tärkeää tietää. Aivan. Emme käytä aina samoja vaatteita. On iso ero, missä olemme ja mitä teemme. Huomaa sen usein vasta, kun on epävarma. Arkivaatteet ovat usein erilaisia kuin työssä tai koulussa. Arjessa haluaa yleensä tuntea olonsa mukavaksi. Silloin ei mieti paljoa, onko asu tyylikäs. Myös ostoksilla ajattelee usein, mitä puen, mikä sopii tähän tilanteeseen. Moni valitsee erityisen mukavat vaatteet huomaamattaan. Aloitetaan arjesta. Arki tarkoittaa tavallisia päiviä. Kotona, kävelyllä, kavereiden kanssa. Eli tilanteita ilman erityistä juhlaa. Arjessa monet ihmiset käyttävät mukavia vaatteita. Mukava on nyt tärkein sana. Se tarkoittaa ei purista, ei häiritse, olo on hyvä. Tyypillisiä arkivaatteita ovat farkut, teepaidat, neuleet ja lenkkarit. Näitä näkee kaikkialla kadulla. Tällainen asu on käytännöllinen ja helppo. Lenkkarit ovat urheilulliset kengät, joilla on hyvä kävellä. Käytän arjessa melkein aina lenkkareita. Kävelen paljon ja en halua jalkakipua. Minulla on sama tapa. Arjessa puen usein farkut ja teepaidan tai neuleen. En aamulla mieti pitkään, mitä laitan päälle.
Nyt puhumme työstä. Se on monille oppijoille erityisen tärkeää. Työssä on usein eri säännöt. Kyllä. Työssä käytetään usein eri vaatteita kuin vapaa-ajalla. Haluaa näyttää siistiltä ja tehdä hyvän vaikutelman. Siisti on tärkeä sana. Se tarkoittaa puhdas, huoliteltu ja sopiva työhön. Ei liian rento, mutta ei liioitteleva. Monissa toimistoissa ihmiset käyttävät paitoja, puseroita tai kangashousuja. Kangashousut ovat siistimmät kuin farkut. Ne näyttävät ammatillisemmilta. Puen työssä usein puseron ja kangashousut. Aluksi se tuntui oudolta minusta, mutta totuin siihen nopeasti. Minulla on sama. Työssä puen usein kauluspaidan. Se saa olon heti hieman vakavammaksi. Siirrytään kouluun ja yliopistoon. Siellä pukeutuminen on usein rennompaa. Rentoa tarkoittaa ei liian tiukkaa, ei kovin muodollista. Monet oppilaat ja opiskelijat käyttävät farkkuja, neuleita ja reppuja. Reppu on laukku selkään. Se on tosi käytännöllinen. Joissakin maissa on koulupuvut. Uniformu tarkoittaa, kaikki käyttävät samaa vaatetta. Esimerkiksi sama takki tai sama paita. Suomessa sitä on tuskin lainkaan. Mutta monissa muissa maissa se on ihan normaalia. Uniformujen tarkoitus on usein näyttää tasa-arvoa. Jotkut oppilaat pitävät uniformusta, toiset eivät. Minusta on mukavaa päättää itse, mitä puen. Puhutaan nyt luksusvaatteista. Luksus tarkoittaa hyvin kallista, usein tunnettuja merkkejä. Tällainen vaate ei sovi joka päivään kaikille. Luksusta käytetään usein erityisissä tilaisuuksissa, esimerkiksi juhlissa tai tärkeässä tapaamisessa. Minulla on itse vain vähän luksusvaatteita. Minullakaan ei ole paljon. Pidän enemmän kuin vaate on mukava. Luksus näyttää usein hyvältä, mutta ei aina ole käytännöllinen. Nyt siirrymme ostoksille. Sekin on oma tilanteensa. Ostoksilla ajatellaan usein käytännöllisesti. Monet pukevat ostoksille mukavat vaatteet. Kengät ovat erityisen tärkeitä. Kävelee paljon ja seisoo pitkään. Sovittaa on tärkeä sana. Se tarkoittaa testata vaatetta. Siihen tarvitaan vaatteita, jotka saa helposti pois. Laitan ostoksille usein lenkkarit, enkä tiukkoja housuja. Näin kaikki on helpompaa. Nyt olemme puhuneet arjesta, työstä ja eri tilanteista. Nyt tulee aihe, joka on tärkeä joka päivä. Kyse on vaatteista ja säästä. Kyllä, sää usein päättää mitä puemme. Monet katsovat aamulla ensin sään, vasta sitten he valitsevat vaatteensa. Puhumme nyt vuoden ajoista. Jokainen vuoden aika tuo erilaista säätä. Ja jokainen vuoden aika tarvitsee eri vaatteet. Aloitetaan talvesta. Talvi on kylmä, joskus hyvin kylmä. Joillakin alueilla on talvella jopa äärimmäisen kylmä. Äärimmäisen kylmä tarkoittaa paljon kylmempää kuin tavallisesti. Silloin tarvitaan erityisen lämpimiä vaatteita. Tavalliset takit eivät usein riitä. Talvella pukeudutaan usein päällystakkiin, kaulahuiviin ja pipoon. Nämä vaatteet suojaavat kylmältä ja tuulelta. Ilman niitä vilustuu nopeasti. Muistan ensimmäisen tosi kylmän talveni. Minulla ei ollut hyviä hansikkaita. Käteni jäätyivät nopeasti. Jääkylmä tarkoittaa erittäin kylmä. Siitä lähtien käytän talvella aina hansikkaita. Opin sen nopeasti.
Talvella käytetään usein myös saappaita. Saappaat ovat kengät, jotka ovat korkeammat ja lämpimät. Ne suojaavat myös lumelta. Nyt puhutaan keväästä. Kevät on usein vaihteleva. Sää muuttuu nopeasti. Vaihteleva tarkoittaa välillä lämmintä, välillä kylmää. Siksi vaatteet keväällä ovat usein hankalia. Aamulla ei tiedä tarkasti, mitä tarvitsee. Keväällä monet ihmiset käyttävät kevyitä takkeja. Ne eivät ole liian lämpimiä eivätkä kylmiä. Niitä kutsutaan myös välikausitakeiksi. Välikausi tarkoittaa 2 vuoden ajan välissä. Nämä takit ovat hyvin käytännöllisiä. Käytän niitä usein. Nyt tulee kesä. Kesä on lämmin tai jopa hyvin kuuma. Joissakin maissa helle on äärimmäinen. Äärimmäisen kuuma tarkoittaa todella lämmintä. Kuumuudessa käytetään kevyitä vaatteita. Raskaat vaatteet tuntuvat silloin epämukavilta. Tyypillisiä kesävaatteita ovat teepaidat, shortsit, mekot ja sandaalit. Tällaiset vaatteet päästävät ilman iholle. Silloin olo on mukavampi. Käytän kesällä mielelläni vaaleita värejä. Vaaleat värit eivät kuumene niin paljon. Tummat värit varastoivat enemmän lämpöä. Se pitää paikkansa. Käytän kesällä myös mielelläni puuvillaa. Puuvilla tuntuu mukavalta iholla. Nyt puhutaan syksystä. Syksy on usein viileä ja sateinen. Sää huononee hitaasti. Sateinen tarkoittaa sataa usein. Syksyllä tarvitsee vaatteita sateeseen, esimerkiksi sadetakin. Syksyllä käytetään usein neuleita ja takkeja. Monet ihmiset käyttävät myös huiveja. Aamulla on kylmä ja päivällä lämpimämpi. Tätä varten kerrospukeutuminen on kätevä. Kerrospukeutuminen tarkoittaa monta vaatekerrosta. Vaatteita voi riisua tai lisätä. Pidän kerrospukeutumisesta. Siten olen joustava. Se on ihanteellista syksyllä ja keväällä. Puhutaan nyt äärimmäisistä tilanteista. Esimerkiksi äärimmäisestä kylmyydestä. Erittäin kylmissä maissa tarvitaan erityisvaatteita. Näitä vaatteita kutsutaan termovaatteiksi. Termovaatteet pitävät hyvin lämpimänä. Niitä pidetään usein tavallisten vaatteiden alla. Äärimmäisessä kuumuudessa tilanne on päinvastoin. Silloin käytetään hyvin ilmavia vaatteita. Ilmava tarkoittaa, iho saa paljon ilmaa. Väljät vaatteet ovat silloin parempia kuin tiukat. Myös materiaalit kuten pellava auttavat helteessä. Pellava on viileä ihoa vasten. Nyt tulemme jakson loppuun. Tänään puhuimme monista arjen aiheista, erityisesti siitä, miten vaatteet liittyvät elämäämme. Juuri niin. Opimme, miten puhua vaatteista. Puhuimme väreistä ja siitä, miten yhdistää värit vaatteisiin. Näimme myös, kuinka tärkeää se on arjessa. Puhuimme myös siitä, miten antaa kohteliaisuuksia ja miten kertoa mielipide loukkaamatta. Tämä on monille oppijoille tärkeää. Lisäksi tarkastelimme eri tilanteita. Arki, työ, koulu, ostokset ja juhlat. Jokainen tilanne tarvitsee oman vaatteen. Puhuimme myös säästä, talvesta, kesästä, keväästä ja syksystä. Ja miksi pukeudumme kylmällä eri tavalla kuin helteellä? Ehkä huomasit, kyse ei ole vain sanoista. Kyse on myös tunteista, varmuudesta ja arjen tilanteista. Juuri niin. Kieli auttaa meitä tuntemaan olomme varmoiksi. Kun voit kertoa, mitä puet ja miksi, tunnet olosi rennommaksi.
Halusimme selittää kaiken askel askeleelta. Yksinkertaisilla lauseilla, omien arkiemme esimerkeillä. Tiedämme molemmat, miten vaikeaa alku voi olla. Teimme itse paljon virheitä, juuri niistä opimme. Nyt haluamme kuulla sinusta. Mielipiteesi on meille tärkeä. Piditkö tästä jaksosta? Ovatko selitykset olleet sinulle hyödyllisiä? Opitko uusia sanoja? Tunnistitko itsesi joissakin tilanteissa? Kirjoita kommentteihin, mikä sinua ilahdutti ja myös mikä on vielä vaikeataa. Haluamme myös tietää, mistä aiheista haluat seuraavaksi kuulla. Lisää arkea Suomessa, lisää työtä ja ammattia. Vai ehkä suhteista, ystävyydestä tai small talkista. Ehkä myös ostoksista, matkasta tai virastoasioista. Ideasi auttavat meitä paljon. Tämä podcast on sinua varten. Jos haluat, voit tehdä pienen tehtävän. Kirjoita 3 lausetta vaatteistasi. Esimerkiksi, mitä sinulla on tänään päällä? Minkä värinen se on? Miksi valitsit sen? Tämä auttaa sinua harjoittelussa. Kirjoittaminen on hyvä tapa saada varmuutta. Kiitos, että käytit aikaa tämän jakson kuuntelemiseen. Kiitos kuuntelemisesta, oppimisesta ja sinnikkäisyydestä. Odotamme innolla, että olet mukana myös seuraavassa jaksossa. Siihen asti toivotamme sinulle paljon menestystä Suomen oppimiseen. Ja paljon iloa arkeen. Moikka ja nähdään pian. Näkemiin!